Tervetuloa Mitä nää tiedät podcastiin, opinto-ohjaaja Heli Laitila. Kiitos paljon. Ja nyt meillä onkin jaksoaiheena yhteishaku, tai niin kuin yhteishaun ABC. Eli keskustella, että mikä ihme yhteishaku on, mitä siitä pitäisi tietää ja mitä siitä pitäisi ajatella. Lähdetäänkö siitä liikkeelle, että mikä tämä yhteishaku siis oikein on ja kelle se on tarkoitettu? Joo. No siis yhteishaku on tämmöinen kerran vuodessa tapahtuva haku. Se tehdään tuolla opintopolku.fi-palvelussa ja on siis ihan valtakunnallinen haku, että kaikki hakee yhtä aikaa. Ja sehän on suunnattu niin kuin pääsääntöisesti 9-luokkalaisille eli peruskoulun päättäville. Toki siinä voi muutkin hakea, joilla ei ole vielä mitään niin kuin peruskoulun jälkeistä koulutusta suoritettuna, mutta pääsääntöisesti niiden 9-luokkalaisten hakuväylä toisen asteen koulutukseen. Eli tämä on vähän niin kuin semmoinen nuoren ensimmäinen iso päätös, joo, tämä yhteishaku, ja tosi jännittävää aikaa. Niin on. Muutenkin tuo 9-luokka, semmoinen muutosten vuosi. Mm. Tosiaan se yhteishaku kestää tuonne maaliskuun 19. päivää saakka, ja sitten ensi kesänä, joka on ihan superkaukana, tuntuu aivan niin kuin, että eihän sitä kannata ajatellakaan, mutta silloin tulee sitten ne tulokset. Joo, jännä päivä sitten. Moneen. Tosi jännä. Hei, puhutaan vähän nyt, kun me puhutaan osaa yhteishausta nyt, niin vähän osaosta. Missä täällä voi opiskella ja millä paikkakunnilla, mitä aloja, hirveästi isoja kysymyksiä. Mm, joo, siis mehän ollaan tosiaankin aivan, jopa melkein Suomen suuri, eli en mä muista ollaanko me Suomen suurin, mutta ainakin yksi suurimmista ammatillisen koulutuksen järjestäjistä. Ja meillähän on siis 8 eri yksikköä, joissa kaikissa on niin kuin useita eri aloja, mitä voi opiskella. Eli meidän kaukaisimmat yksiköt on tuolla Taivalkoskella ja Pudasjärvellä ja sitten on tässä Oulun keskustassa Kaukovainiolla 2 yksikköä ja Kontinkankaalla ja sitten vielä löytyy Haukiputtaalta ja Muhokselta ja Kempeleestä ja Limingasta. Eli tosi laajalti ollaan niin kuin levittäydytty ja meillä on yhteishaussa, just laskin siitä meidän esitteestä, niin 27 eri perustutkintoa, joihin voi hakea opiskelemaan. Se on ihan valtavan paljon. Niin joo. No puhutaanko ihan elefanttihuoneessa, eli se, että kun nyt hakijat, jotka kuuntelee tätä podcastia, jolle tämä asia on ajankohtainen, niin entä jos ei oikeasti yhtään tiedä, että mitä ollaan opiskella, niin sekin, että meilläkin se koulutustarjonta on niin valtava, niin sinä voi tulla aika siis jopa ahistunut olo. Joo, se on ihan kyllä tosi tuttu tunne niin kuin noiden nuorten kanssa, kun on keskustellut, että on vähän semmoinen fiilis, että ei yhtään tiedä ja aivan hirveästi jännittää se päätöksenteko, että jos mä valittenkin väärin. Mutta sillä lailla mä oon kaikille yrittänyt sanoa, että tämä on kuitenkin vain yksi päätös ja tämä ei niin kuin millään tavalla määritä sun koko loppuelämää. Että sä lähdet nyt yhtä koulutusta suorittaa ja se on niin kuin tämänhetkinen valinta ja sitten niitä jatkopolkuja voi olla ihan mihin tahansa muualle vielä tämän jälkeenkin. Kyllä tuo on ihan hyvä muistaa, että ammatillinen koulutus on ihan samalla tavalla jatko-opiskelupaikkaan oikeuttava sitten kuin tuo lukiokin. Joo. Että tämä on nyt yksi päätös. Kyllä, yksi päätös nimenomaan ja toki tärkein sitä sanoa. Ja nyt kannattaakin tässä, kun on vielä aikaa ennen kuin se päätös pitää sinne lappuun tai sinne nettiin kirjoittaa, niin nyt kannattaa mahdollisimman laajasti tutustua näihin vaihtoehtoihin. Eli se päätöksenteko on aina helpompaa, kun on tietoa, mihin sitä perustaa. Eli voi tietenkin kysellä niinkö kavereilta, voi kysellä kokemuksia ja vanhemmilta ja opolta, mutta sitten itsekin voit lähteä hankkiin sitä tietoa. Ihan netistähän sitä löytyy pilvin pimein. Mene YouTubeen ja kirjoita sinne hakusanaksi vaikka putkiasentaja, niin sieltä löytyy niitä videoita sitten, missä on kuvattu sitä koulutusta ja sitä ammattia. Et sieltä löytyy kyllä tosi hyvin sitä tietoa. Tuo on ihan totta. Ja meilläkin on siis osa omista kanavissa, jos käy tsekkaa vaikka meidän Instagramia tai TikTokia tai YouTube-kanavaa, niin meillä on ihan valtavasti siellä erilaisia videoita ja juttuja tehty opiskelusta. Ja nyt tämän yhteishaun yhteydessä, kun se lähestyy, niin meillä tulee taas uusia sisältöjä, missä tutustutaan osaossa opiskeluun. Niin kannattaa hyödyntää myös näitä. Joo. Ne on tosi hyviä kyllä, että saa sitä niin kuin paljon enemmän saa sitä tietää kuin verrattuna siihen, että vaan lukisit sitä jostain vaikka nettisivulta, kun siellä joku kertoo ja näet sitä videolta, kun siellä käydään niissä yksiköissä paikan päällä. Ja ne on tärkeitä tietoja sitten. No iso asia, joka mietityttää tietenkin 9-luokkalaisia, on nyt se, että miten se osassa opiskelu
eroaste peruskoulusta. Ja mitä me sitten tältä meidän tulevalta opiskelijalta oikein odotetaan? No tietenkin sitä, niin kuin monet jotenkin ajattelee vähän hassusti, että kun tulee opiskelemaan jotakin alla, että pitäisi jo valmiiksi osata sitä. No ei tietenkään tarvitse, että kun sä tulet meille opiskelemaan ammatillista perustutkintoa, niin ei sun tarvitse siltä alalta vielä mitään osata. Eli ihan alusta asti lähdetään sitten niitä ammatin aakkosia opiskelemaan. Ja se on tietenkin niin, että kun ammattia opiskellaan, niin se on aika käytännönläheistä sitten se opiskelu. Että sillä tavalla eroaa niin kuin siitä peruskoulussa olemisesta, että siellähän istutaan luokassa, tunneilla opiskellaan niitä aineita. Niin meillä on tietenkin jonkun verran myös sitä teoreettista opiskelua, mutta kuitenkin suuri osa siitä opiskelusta tapahtuu siellä työsaleissa ja ollaan ihan niissä omaan alaan kuuluvissa työkamppeissa ja pääsee tekemään niitä ihan oikeita työtehtäviä. Ja sitten tietenkin opintojen aikana mennään myös sinne oikeisiin töihin, eli ne työpaikoille. Se oppiminen on tosi erilaista. Ja tästä vähän aasinsiltana mun seuraava ajatus oli tietenkin se, että miten ammatillisessa koulutuksessa opiskeleminen eroaa lukiosta. Niin lukiossahan sitten se on enemmän sitä niin kuin lukemista ja teoriapohjasta. Ja sitten täällä amiksessa niin me pistetään niin kuin kädet käyttöön ja aletaan hommia. Kyllä. Onko se vähän näin? No se on kyllä aika lailla niin. Että totta kai niin kuin lukio-opiskelukin on vähän erilaista kuin peruskoulussa, mutta kuitenkin se ehkä enemmän muistuttaa sitä peruskoulussa opiskelua kuin sitten ammatillinen opiskelu. Mutta sehän voi olla monille, jotka nytkin miettii meille hakemista, niin se voi olla se toivottukin muutos. No ehdottomasti joo, että kyllähän meille niitä tekijätyyppejä hakkeutuu. Puhutaan ihan hetki tämmöisistä vähän teknisimmistä asioista, mitkä kuitenkin mietityttää, nämä on käytännön asioita kuitenkin. Eli onko tämä opiskelu siis maksutonta? Joo. Ja mikä tämä oppivelvollisuus oikein on? Joo. No oppivelvollisuushan koskee niin kuin kaikkia, olikohan se nyt 2004 vuoden jälkeen syntyneitä. Eli tosiaan se niin kuin tarkoittaa sitä, että se oppivelvollisuus päättyy sitten, kun on sen toisen asteen tutkinnon suorittanut. Ja se tuo tosiaan mukanaan sen, että se opiskelu toisella asteella on maksutonta, eli ei tarvitse itse maksaa kirjoja tai niitä vaikka työvaatteita tai mitään työvälineitä, eli ne sitten on ilmaisia opiskelijalle. Mutta tietenkin samalla niin kuin vaikka peruskoulussa on, että pitää liikuntatunnille olla omat liikuntakamppeet, niin totta kai semmoiset niin pitää olla opiskelijalla edelleenkin itsellä, mutta niin työvaatteet ja semmoiset niin saa kyllä sitten koulutta. Tuo on semmoinen, mikä paljon, se on vähän uudempi juttu tuo maksuttomuus, että oppivelvollisuuskin tuli ihan vasta, niin se herättää kysymyksiä, niin hyvä, että selvensit tuon. Me puhuttiinkin jo vähän tuossa, että miten se peruskoulu ja ammatillinen koulutus eroaa toisistaan, mutta ja sanoitkin tuossa työpaikalla oppimisesta, niin mikä sitten on, kun puhutaan tästä työpaikalla oppimisesta, niin me puhutaan koulutussopimuksista ja oppisopimuksista. Ne on vähän semmoisia vaikeita termejä, niin mitä ne niinku tarkoittaa? No se koulutussopimushan tarkoittaa niinku periaatteessa sitä työssä oppimista, sitä harjoittelua. Eli että sä menet työpaikalle. Kyllä, ihan ja siellä opit sinne työssä. Just näin. Ihan se tarkoittaa sitä. Ja oppisopimus sitten tarkoittaa periaatteessa samanlaista asiaa, mutta se on sitten ihan työsuhteessa tapahtuvaa opiskelua. Eli se oppiminen sitten tapahtuu pääasiassa siellä omassa työssä työpaikalla, josta työnantaja maksaa sitten palkkaakin vielä. Oppisopimuksenkin kuuluu jonkun verran niitä lähiopetuspäiviä niin kuin sitten oppilaitoksessa, mutta se on niin kuin suurimman osan ajasta ollaan siellä omassa työssä. Että koulutussopimusjaksot voi olla sitten niin kuin vähän lyhyempiä, että sitten tullaan aina takaisin sitten oppilaitokseen opiskelemaan ja sitten voi olla vaikka toinenkin koulutussopimusjakso ja näin. Olen ymmärtänyt, että opiskelija, joka opiskelee tämmöisellä koulutussopimuksella, käy aina niitä jaksoja siellä, niin voi vaikka sitten opintojen lopussa vaikka siirtyä sinne oppisopimukselle. Joo, se on ihan mahdollista. Sehän on aika iso juttu, että voisi niin kuin vaikka opintojen loppuvaiheessa saada jo palkkaa siitä työstä. Joo. Ja se itse asiassa onkin semmoinen niin kuin ehkä tyypillisin reitti oppisopimukseen on se, että niin kuin ensin aloitetaan ne opinnot täällä niin kuin oppilaitoksessa ja käydään vaikka sillä niin kuin työssä oppimassa siellä niin kuin jossain yrityksessä. Ja jos siellä hommat sujuu hienosti, niin se voi johtaa parhaimmassa tapauksessa siihen, että sitten opiskelija työllistyy sinne yritykseen ja sitten ne opinnot suoritetaankin oppisopimuksella loppuun asti. Vähän tuossa sivuuttiin äsken lukiota, mutta
Meillähän on tällä osassa siis myös mahdollisuus suorittaa kaksoistutkinto ja ammattilukio. Niin kerrotko lyhyesti vähän, että mikä tämä ammattilukio on ja missä niitä tällä osassa voi oikein opiskella? Joo, eli siis periaatteessa kaikissa yksiköissä voit niin kuin valita sen kaksoistutkinnon tai no ei ole pakko edes valita kokonaista kaksoistutkintoa, vaan voit suorittaa myöskin ihan niin kuin yksittäisiä lukiokursseja. Eli ammattilukiossa niitä sitten suoritetaan. Tässä Oulun kaupunkiyksiköissä se on tuo Oulun aikuislukio, mikä niitä tarjoaa, mutta sitten tuolla niin kuin muissa yksiköissä, jotka on vähän kauempana tästä, niin sitten on sen paikkakunnan oman lukion kanssa yleensä sitten järjestelty ne, että ne lukio-opinnot tulee sitten sieltä. Joo, eli jos semmoinenkin vaihtoehto kiinnostaa, niin sekin on täällä osassa siis mahdollista. Joo. Entä sitten tämmöinen mielenkiintoinen kirjan yhdistelmä kuin TUVA? Mikä se TUVA oikein on? Joo, TUVA on tutkintoon valmistavaa koulutusta. Eli kun aikaisemmin oli kymppiluokkia ja oli ammatillisella puolella valmakoulutusta, niin ne on nyt niin kuin yhdistynyt ja niistä on tullut tämmöinen TUVA-koulutus. Ja niissä oikeastaan sitten se tavoite aina menee sen mukaan, että mitä se opiskelijan tarve on. Mutta että se on semmoista niin kuin valmentavaa koulutusta sitten. Eli siihenkin voi tutustua meidän nettisivuilla, jos siitä on kiinnostunut. Kyllä. Se voi olla monillekin hyvä vaihtoehto näin ennen sinne varsinaisiin opintoihin siirtymistä. Joo, varsinkin jos sulla on sellainen tilanne, että sä et oikein vielä tiedä, mitä sä haluaisit, niin TUVA-vuosi voi olla, se tosiaan kestää vuoden se TUVA, niin voi olla ihan hyvä vaihtoehto siinä kohtaa. Tai sitten jos pitää vähän harjoitella vielä näitä opiskelutaitoja tai arjenhallinnan taitoja, niin se voi olla semmoinen hyvä hetki siinä kohtaa ottaa vähän niin kuin aikaa niille asioille ja sitten sen jälkeen lähteä niihin toisen asteen opintoihin. Joo. No, tähän loppuun haluaisin kysyä, että tietenkin kun nuoria mietityttää tämä opiskelupaikan valinta ja sitten se ihan opiskelu, että miten se tulee menemään, niin mitä sitten kun tulee meille opiskelemaan, entä jos kaikki, niin kuin elämässä kaikki aina ei mene ihan niin kuin nappia, voi tulla kaikenlaisia mutkia matkaan, niin minkälaista apua täällä sitten voi saada, kun täällä opiskelee? No oikeastaan se lähtee ihan siitä, kun tuut meille opiskelemaan, niin sulle tehdään sellainen henkilökohtainen suunnitelma niistä opinnoista ja siinä otetaan huomioon se sun elämäntilanne. Ja totta kai, jos siinä tulee niinku muutoksia, niin aina kun otat yhteyttä sitten vaikka omaan opettajaan tai omaan opinto-ohjaajaan, niin sitä suunnitelmaa sitten muokataan sen mukaan. Eli jos tulee haastavia tilanteita, niin sitten katsotaan, että mitä siinä on tehtävissä ja minkälaisia tukimuotoja siihen löytyy, että meillähän on sitten niin kuin opinto-ohjaajien lisäksi on vielä erityisopettajia, jotka auttaa sitten, jos oppimisen kanssa on haastetta. Ja sittenhän meillä on opiskeluhuollon palvelut, että on kuraattori, psykologi, terveydenhoitaja palvelut. Iso joukko ihmisiä. Joo, kyllä. Että sitä tukea kyllä saa, jos sitä hoksaa vain kysyä ja välillä saa vaikka ei kysykään. Se on hyvä. Hei, tähän loppuun. Minkälaisen viestin haluaisit lähettää nyt näille ysiluokkalaisille? Tämä valinnan tekeminen on vaikea, kavereiden mielipiteet vaikuttaa, tietoa on hirveästi, valintoja on edessä, isoja valintoja. Niin minkälaista viestiä hakijoille? No, mä sanoisin, että muista, että sä teet sitä valintaa itseäsi varten. Eli mieti rauhassa ja tutustu eri vaihtoehtoihin ja älä anna niinkö liikaa ulkopuolelta tulevien niin kuin vaikuttaa siihen, että mitä sä päätät. Että sä kuitenkin, se on nyt sun oma elämä, mistä sä teet päätöksiä. Että mieti siltä kannalta sitä asiaa. Ja sitten tosiaan, mitä tuossa jo aikaisemminkin sanoin, niin kuitenkin muista sekin, että tämä on yksi päätös niin kuin koko elämän aikana. Mm-hmm. Että muitakin päätöksiä sitten voi tehdä vielä tämän jälkeenkin. Se on hyvä neuvo. Myös meille vähän vanhemmillekin. Ihan totta. Ja tosiaan, vuoden 2024 yhteishaku starttaa tuossa helmikuun 20. päivä. Lisätietoa voi etsiä Osaon sivuilta osao.fi ja myös meidän hakijapalvelu Osaa Ovi, jossa Heli on töissä, jossa Heli on tänään vastannut chatissa kysymyksiin, niin Heli tavoittaa siellä chatissa myös puhelimitse ja myös ihan paikan päälläkin, jos näin toivoo. Kyllä, eli ehdottomasti tervetuloa Osaa Oven palveluita käyttämään. Yes. Heli, kiitos tosi paljon, että olit meidän vieraana podcastissa. Ja kiitos. Tsemppiä kaikille yhteishakuun. Tsemppiä.